Täällä soittaa mies, joka on pahoittanut mielensä, kun 1920 ja 1970 välisenä aikana tehtiin ja soitettiin paraat iskelmät. Ja niitä on jotkut törkyturvat ruvennut nyt muuttamaan. Ja niitä on sovitettu Hoosiannan venytyksellä, niistä on heitetty musiikki pois kokonaan. Niin näitä ei pitäisi mennä ronkkimaan, antaisi niille, jolle teki sitten kunnon musiikkia itse, ettei tarvitsisi toisiin ruveta pilaamaan. Silloin kun näitä tehtiin, näitä kappaleita, silloin ei voinut huonoa tehdä, koska Berliinissä asti oli käytävä levyttämässä. Ja tämä nykymusiikki on ihan paljasta paskaa, sillä joku pitkätukkainen riehaantunut hippi hakkaa rumpuja mielipuolen kiitos silmissä. Joku idiootti rääkkyy oikein viheliäisiä sanoja oikein viheliäisellä nuotilla, jota ei sikakaan kuutele vinkumata. Kiitos, ei muuta.